kädeitellä haluaa tulla osallistua, niin se kannattaa aina rohkaista ja mennä vähän se oman mukavuusalueen ulkopuolella kokeilla vähän erilaista tapaa tutustua ihmisiin, mutta tänne on myös hirveän helppo tulla vapaaehtoiseksi. Ja aina löytyy jotain puhasteltavaa edes tunniksi tai pariksi, jos haluaa, jos ei koko päivää halua uhrata, niin. Jokaisella on siis semmoinen deittitarra, missä on tuossa niin kuin oma nimi ja semmoinen deittitunnus. Ja yleensä naiset istuu pöydissä ja miehet kiertää sitten 3 minuutin välein, vaihtaa aina seuraavaa juttuseuraa. Ja sitten on tommosia muistiinpanopaperia, mihinkä voi jokainen kirjoittaa vähän muistiinpanoja siitä deittikumppanista, että kiva ja söpö ja komea tai mitä ikinä haluaakaan. Ja sitten niitä deittikortteja täytellään omilla yhteystiedoillaan, jotka sitten tilaisuuden jälkeen jätetään. Tuossa on tuommoinen lokerikko tuossa eteisessä, niin sinne sen vastapuolen lokeroon, kenet haluaisi tavata jatkossakin. Mutta meillä on eri ikäryhmiä. Tänään on 20-30V ja 30-40V. Ja niitä on siis ollut ihan plus 65V asti. Näillä dateilla meillä on aina ihan loistava tiimi, että tänne on niinku hauska tulla ja irrottautua ihan omasta työelämästä. On yleensä tuossa infotiskillä ja sitten häslää tuossa keittiössä sen, mitä muuta kerkee. Mä tykkään olla ihmisten kanssa tekemisissä ja tutustua ja niinku näihin deittailijoihin ja jutella ja kysellä kuulumisia. Niin mä vaan tykkään siitä, että ihmistä saa sellaista voimavaraa itsellekin. Ootko itse osallistunut pikadateille? En oo. Tää oli se eka kerta, kun se mahdollista, mutta katsotaan.